Ei mitään massia oo. Kyllä on massit aika loppu. Voisiko täällä olla jotain semmoista? Ehkä massin arvoista. En tiedä. No se on Hakulisen Mikko täällä. Tervehdys jälleen kerran. Ja lomat on lurittu, eli ei muuta kuin uuden videon kimppuun. Ja tänään jos tarkoitus lähteä tämmönen paketti unboxaamaan. Tämähän on lähetetty, ehkä tosta joku saa jotain selvää, niin Topdiskin porukka on lähettänyt mulle tää. Ja tässä kevään mittaan niin tullaan tekemään jonkun verran yhteistyövideoita Topdiskin kanssa. Tässä niistä ensimmäinen. Sitä ennen kuin me lähdetään unboxaamaan tätä, niin ehkä siellä tarkkasilmäisimmät näkikin, että uusi MHDG-lippiksi on tullut. Tähän alkaa nyt pyörimään semmonen pieni kimara, minkälaisia lippiksiä. Niitä nyt sitten on. Osa on jo loppuun myyty. Näitä on kaikki, aika semmonen niin jokaista mallia on pieni erä, niin aika mennyt vauhdilla. Muutamia löytyy vielä. Laita mulle tulemaan sähköemailia osoitteeseen Mikko Hakulinen discgolf miukumauku gmail.com. Sinne niin, jos kiinnostelee tuommoinen lippis tai sitten tuu somessa laittaa viestiä, niin pistetään sulle lippistä tulemaan. Nämä on kaikki 20 € kappale. Aika halpaa huvia. Ja noista semmonen, että noi vakosamettiset, niin niistä nämä kummatkin eri siniset, niin ne on aika pientä kokoa. Menee ennemmin ehkä skideille. Mut siis kyllä munkin päähän meni sillä, että se oli ihan toi niin sanotusti napit oli loppuun asti auki, niin kyllä meni. Mutta ne on aika pieni kokoisia, että jos sulla on pienempi pää, niin sellainen saattaa sopia sulle. Mut nyt me lähdetäänkin käymään itse asiassa Topdiskillä ja mennään tsekkaamaan, mitä kiekkoa ne tänne on laittanut. Tai siis mä en näe sitä, mutta te näette. Sillä välin mä teen tämmöisen oma unboxauksen, eli mä siirrän täältä ne kiekot tänne kangaskassiin, koska mä en kantaa tätä pakettia tuolla. Mutta tehän tiedätte jo, mitä kiekkoja siellä on, tai ette vielä tiedä, mutta kohta tiedätte. Menkää käymään Topdiskillä. Meikäläinen on löytänyt Hakulisen Mikolle 3 herkkua. Minkä mä esittäisin näistä eka. Ensimmäisenä on kaikkien tuntema Champion Dominator. Näitä meillä on tosi paljon täällä kaupalla, mutta mä en oo varmaan ikin myynyt yhtäkään tämmöstä. Ja mua kiinnostaa nähdä, miten tää lentää. Tää on tämmönen hassun näköinen muotoinen kiekko, leveä. Ehkä suora, en tiedä. 13.5 - 1.2 lentoarvot. Sitten toisena valikoituu tämmönen yhdysvaltalainen Wild Diskin Prototype Adax. En oo tätä ikinä kokeillut. Olisi hauska nähdä, miten tää lentää. Tää on tämmöstä pehmeät muovia. Aika kiva. Ei ihan täyspainoinen, 180 grammanen. Noin. Ja sitten kolmantena löytyy Niklas Anttilan suosima Mutantti. Tääkin on yksi harvoista kiekoista, mitä mä en ikin kokeillut. En tiedä miksi. No ehkä mä tiedän, tää on vähän kulmikkoa olalla. Noin. Ja sitten meillä olisi toinen mestari. No moro kaikille. Ja tästä Topdiskiltä. Niin mä ajattelin, että lähetettäisiin Mikko Hakuliselle kotimaista, mitä mä en ole kanssa nähnyt hirveästi, että porukka heittäisi. Eli Obsidian diski. Ja tää on Rifti 11.5-3.1. Haluan nähdä, miten se lentää. Ja montako kiekkoa mä valitsen? Monta. Nyt meillä on se 4. Tätä mä en anna. Mä sain äsken Hänniseltä tämmösen Origon. Meillä on näitä myynnissä S-kiekkoja. Ehkä tuli myös sinne boksiin näitä. En oo varma. Mut ai niin, tää. D-Model US. Näitä meni jossain vaiheessa tosi paljon. Nyt ei ole mennyt vähän aikaan. En tiedä miksi. Mutta haluan nähdä, miten tämä lentää. Lentoarvot 13.6 -3.1. Understable. Ja on pränikki. Laitetaan se vielä messiin.
Haluatko vielä jotain? Sitten nakataan tää S-setti, mistä tulee Talisman, Oriko ja Jokeri. Ja tän kun ostaa Top Diskiltä, tukee Samuel Hännisen kisamatkaa. Ja täällä lukeekin kaikki tiedot upeasti. Ja kiekoista tiedot. Semmonen sitten vielä. Ja eiköhän lähetä buggaamaan ja hyviä heittoja vaan sinne. Täältä löytyy vielä yksi. Tämmönen kuin Fat Discs. Ootko kuullut? Niin laitetaan tää aika kivan tuntunen putteri. Heitetään se settiin. Tosiaan täällä Massilla ollaan. Täällä on aika hienot puitteet. Mä olin joskus tuolla tekemässä itse asiassa jotain keikkaan valoja muistaakseni. Täällä on jos jonkin näköistä. Täällä on ennen ollut se mäkihyppytornikin, se on purettu. Sieltä, miten missään se video, jostain se video löytyy. Onko se mun kanavalla? Ehkä. En muista, mutta jossain on semmonen, kun tuollahan se oli siis. Tuolla. Tuolta näkyy tosta portaat. Mistä mä tuolla. Hirveän vaikea. Saanko mä zoomattua teille sitä yhtään? Mulla on nyt vähän eri optiikka täällä mukana. Niin mutta joo, siellä oli joskus muinoin mäkihyppytorni ja mä oon sieltä kiskassu. Muistaakseni se oli Simon Lisoten Mindbenderi. Mä oon sieltä kiskassu alas. Oli hauskaa, hienoa, mutta nyt me ollaan täällä tekemässä jotain muuta kuin hyppäämässä mäkeä tai heittää sieltä frisbeitä. Me lähdetään vähän pelailemaan tätä Massin liikuntakeskuksen rataa. Vähän harmittaa, että mä en ole pitkä aikaa ollut täällä. Tää on musta mukava rata. Just semmonen niinku fiilistely. Ei mikään liian HC, vaan mukavaa pellailua. 9 väylää. Mä en muista, te näitte nyt vähän mitä kiekkoja tuolla on, mutta mä en tosiaan muista kuinka monta kiekkoa siellä. Tai siis mä muistan, kun en tiedä. Te tiedätte, mä en tiedä. Niin nyt lähdetään pelaamaan. Ja mä otan täältä aina sit sokkona täältä mun kangaskassituksesta kiekon ja pelaan sillä KO-väylän niin sanotusti. Väylä number 1. Ja tääkin jotenkin mä tykkään. Just tämmöstä kasuaali frisbeegolfia. Mä kun taskut täynnä tavaraa nyt kun mä etin ton bäkin tonne autoihin. Hirveä kaivaminen. Tärkeimmät tietysti löytyy mistä taskusta? Tosta. Ei. Tuolta. Ei. Täältä. Koska aina kun tilaat Top-diskiltä, niin sieltä tulee tietysti kaikkea mukavaa nannaa. Pöydikarkit. Katsotaan saadaanko syödä niitä tuossa matkan varrella. Noniin. Eiköhän nyt ole höpötetty ihan tarpeeksi. Lähdetään heittää ensimmäinen kiekko täältä. Tästähän tuli nyt sit niin sanotusti, miten tää nyt sit sanotaan, unboxing kangaskassitus. Kangaskassitus. Noin se meni oikein. Joo. Ensimmäinen kiekko, me otetaan tosta tommonen ja lyödään loput tonne ja on muuten tehty tää väylä. Legendaarinen Dominaattori. Ai. Ei näy painoa. Se on lähtenyt pois. Ihan yritän. Ei se sieltä kyllä. Olisiko joku 170, ehkä jotain 170 grammaa, en tiedä. Tämähän on siis, joskus on Dominaattori, että täällä on muuten hienoja kuplia täällä rimmissä. Eli tää on varmaan aika kevyt. Eikö se niin menee? Vanha Blizzardi. Tää 13, 5, -1 ja 2. Täydellinen tähän väylään. Aloitetaan siis kämmenleikillä. Joo, siellä on siis aikamoinen pudotus tuolla takana, eli tähän Dominaattori lentää kämmenellä. Kohta se nähdään. Aika kaunista, on muuten vakaa silti. Tuommoisella niin heitettiin sen raippaa. Ja mitähän tää on tää väylä? En muista. Sanotaanko äkkiä 70 metriä alamäki. Täydellinen suoritus. Lähdetään katsomaan, mistä löytyy. Kyllä se vaan niin on, että kun distanssiraippaa heittää alamäkeen, niin vaikka heittäisi kuinka huonosti, niin kyllä tänne 70 metriä tulee, ei ihan pinhaa ja vähän jää vajaaksi, ihan ei lapa riitä, mutta joo. Tätä täytyy kyllä päästä avoimella paiskaseen. Kerran mä haluan nähdä, saaks mä tällä ehkä sen kuuluisan 80 metriä rikki. Mut puttiinhan Dominaattor on täydellinen. Vähän olisi täytynyt korkeammalle heittää, vaan tuo kori on niin pirun korkealla. Lähdetään seuraavalla väylällä ja katsotaan, millä kiekolla se pelataan.
Se on kyllä semmonen, että nyt vaatii sitten ehkä jotain väylistä. Tai toista distanssireippaa. Lähdetään kattoo. Jaha, mitäs seuraavaksi lorupussista löytyy? Nyt mä en muista. Mä laitan tonne alapuolelle joo. Tuolla on. Eli tällä mustalla puolella niin siellä on aina käytetyt. Mikähän tää seuraa? Tää ei oo kyllä. Ei oo mikään väylis. Mikä tämä on? Wild Disc. Premium. Onks toi niinku Adax? Wild Disc ja prototyyppi. Tää näyttäisi, että on Gateway disk siinä. Tää on ainakin tää niinku pohjasetti, mutta Wild Disc. En oo kuullut, pakko nyt sanoa, että nyt kun menee itseltä ohi. Hämärä muistikuva, mutta ei. Nyt täytyy oikein käydä tutkimassa vähän Wild Discia. Ennen kuin mä heitän tätä. Odottakaas vähän, mä kaivan puhelimen, niin tutkitaan vähän, mikä tää on. No niin, täältähän se löytyy heti kun menee niin sanotusti topdisk.fi. Täältä tämmönen löytyy. Wild Disc Premium Adax prototyyppi. Wild Discin Adax on ylivakaa midranke, joka on tehty hallitsemaan vaativia heittolineja kovassakin kelissä. Se tarjoaa luotettavan suoran lentoradan, johon yhdistyy vahva feidi, täydellinen valinta tarkkuutta vaativiin avauksiin ja lähestymisiin. No siis mulle tehty tää kiekko. Joo. Joo. Semmonen prototyyppi rajoitettu erä. Ai, nyt on kermanen kiekko. Kiekko sitten niin sanotusti kädessä. Joo, ei ole kyllä Wild Discia tullut ennen heitettyä. Nyt menee myös Wild Disc neitsyys. Ja tähän väylään, mistä täällä on väyläkartta? Tuolla. Tulkaas katsomaan. Mä näytän teille. Tältä näyttäisi tää leikki nyt sitten. Kato, joku on laittanut sinne tommosia. Varmaan jotain porilaisia. Ei silti pakko olla. No, 210 metriä. Par 3. Voin kertoa, että harttakaa, miten tää toimii. 210. Nyt tohon on kyllä joku vetänyt 4. Mun mielestä tässä on virhe tässä, että on oikeasti par 4, koska ei par 3, ei millään. Ja tämmönen neppirata. Me pelataan se ainakin 4, että mä saisin yhden birdiekarkin syötyä. Sinne lähdetään painaa. Katsotaan miten Adax lentää. Oi, tuntuu kyllä hyvältä käteen. Joopa joo. Kuinka ylivakaa midranke tää sit on? Kohta se nähdään. Ehkä tää sit onkin par 3, mä vedän se tuonne kuppiin asti. Kattokaa, hyvin taittuu vielä vanha setäkin. Joo. Nyt heitin kyllä niin ohi linjasta, mutta kuten se lupaa, niin siinä on kyllä loppu vakaa. Se lähti taistelemaan tuolta, mutta sai pistää poveriin. Se meni ihan suoraan ja sit loppufeidi, että se... Tää voi olla se kuuluisa menee päkiin kiekko. Lähdetään heittää kakkosheittoa. Kyllä se on vaan pakko myöntää, että sisäinen hippini herää eloon, niin kuin tää luonto myös herää näitä niin kuin ai leskelehtiä. On kukkia joka paikka täynnä kaikkea. Kyllä, vaikkei nyt ollut ihan niin tappotalvi täällä Satakunnassa, mitä edelliset talvet on ollut, niin kyllä se vaan hienoa kevät. Pääsee fripaa. Oikein huolella pääsee fripaa. Tänä kesänä mä lupaan fripaa ihan älyttömästi. Joo, kyllä se sieltä jostain pikku pingpongilla tuli tähän, ei ihan väylälle, mutta melkein. Kori ei vieläkään näy. Tähän me mahdettiin tulla. Semmoinen 80 metriä. Eli vielä olisi vähän päälle satku jäljellä, jos toi pitää nyt paikkaansa. Kyllä voi olla tää on vähän alamäkeen tää alku, niin ehkä tää on joku 90. Mutta nyt päästään, tossa on kiva käppi, niin kuin näette siitä suoraan tonne. Ja nyt nähdään vähän tätä vakautta oikeesti sitten niin kuin tällä käytännössäkin. Tää pitäisi nyt onnistua. Ehkä olisi joku pieni mahdollisuus siihen birdiekarkkiin. Ei kun nokka pystyssä, heitän se sinne. Voi. Mutta kyllä se, joo, on se vakaa. Noin paikaltaan, kun heittää nokka pystyssä, se lähtee heti pikkasen tonne kääntää vasuriin. Joo,
Oi voi. Seuraava voi ollakin, että heitetään sitten jopa kämmenellä. Katsotaan. Mutta oli kyllä mukava pitkän odotuksen jälkeen saada myös uusia MHDG-lippiksiä. Taitaa olla 3 vuotta sitten, kun edellinen erä on tehty. Silloin tehtiin Flying Platein kanssa yhteistyönä 20 kappaletta. Niitä ja ne meni kyllä kuumille kiville. Ja nyt kun näitä teki, niin mä oon ihan vaan sellainen vähän tonne someen heittänyt, että näitä löytyy. Niin pitää olla kiitollinen. Nämä meni kanssa niin kuin tosi vikkelään. Että näitä on tosiaan muutamia vielä jäljellä eri settejä. Niin kiitos kaikille, jotka on MHDG-lippiksen ostanut ja tukee sillä sitten tätä fripasekoilua. Mitä sinäkin nyt katsot tilassa omassa, vielä kun niitä on muuta jäljellä. Ei helpottanut tää homma ainakaan. Mutta nyt päästään sitten sitä kämmentä painaa. Mä veikkaan, että tää on sen verran vakaa, että tää tähän kämmeneen kyllä toimii täydellisesti. Eli pitäisikö meidän tuolta kiertää toi puu tosta niinku oikealta? Luultavasti. Mutta ei mitään ihan älyttömän kovaa. Nyt nähdään, kuinka vakkaa tästä oikein on. No ei se siis... Lisää olisi saanut laittaa kulmaa. Hyviä heittää. Mutta siis kyllä siinä on. Se ei ole mikään MD-femma tai mutantti. Se pystyy niinku heittämään, mutta on se vakaa. Eli mä uskon, että sit kun tuulee, niin tommonen niinku täydellinen kiekko, niin ei tarvitse miettiä yhtään. Se tuultaa, se painaa suoraan. Mielenkiintoinen, tosi hyvä tuntuinen toi muovi. Mä en ole noita Gatewaynkään kiekkoja ihan hirveästi heittänyt. Niin peukku. Käydään nyt puttaa sillä vielä, ei saatu pöydikarkkeja tällä käväylällä. Kyllä. Te oikein mihin tätä vertaa sitä profiilia. Mä näytän sen teille kohta, niin saatte ihmetellä. Ihan hyvän tuntuinen lötä on kyllä tämä. Ja toimii puttaamiseen kuin nenäpää. Kuten kaikki kiekot, niin kuin kerrottu. Joo, siis tää on tämtti profiilinen tää on. Aika jyrkkä toi, että sun... Sieltä se vakaus varmasti tulee, että on aika tämmönen vähän jo driverin tyyppinen toi rimmi. Ja mielenkiintoinen. Musta tuntuu, että meidän täytyy ehkä Adaxilla käydä tekee erikseen joku kiessivideo. Pelataan tällä pelkästään, koska mä veikkaan, että tää on semmonen, että tää soveltuu tosi moniin heittoihin. Mut nyt seuraavalle vähällä katsotaan, mitä Gangas-gassituksesta vielä löytyy. Kuka saa lorupussiin kurkista? No Mikko tietenkin. Lähetään Simirin lasten loruja tänne väliin. Mikä tää on? Tää on... Pääsinkö puhumasta? Just äsken puhuin MD-femmasta ja mutantista. No sieltähän se mutantti tuli. Hei, nyt me voidaan vähän tsekata. Vertaillaan Adaxi versus mutantti. Siinä näette hiukan eroa. Niissä on suht samanlainen toi niinku ala, paitsi tää on vähän korkeampi täältä. Ja sit taas tää on tosi kulmikas tää mutantin rimmi, eli veikkaa, että sieltä tulee sit taas tänne. Ja tämähän on siis ihan jäätävän överivakaa. Mä oon jonkun verran mutanttia heittänyt, se oli itse asiassa hetken aikaa mun väkissäkin silloin, kun tää tuli. Just semmosena ylivakaana kikkakiekkona. Että jos tarvii joku kumma linja pelata, mistä ei mitään muuta, joku jollain hirveällä antsalla tai muulla, niin tää on ollut se. Nykyään mulla on MD-femma sellaisena, koska musta se MD-femma on se, että sitä pystyy hiukan enemmän heittää, kuin mitä taas sit mutanttia niin kuin mun lavalla toimii paremmin. Mutta nyt palataan mutantin ihmeelliseen maailmaan. Tää on kyllä niin jäättävän jyrää, ettei mitään järkeä. Totta kai tämmönen väylä, mikä taittaa oikein. En tiedä. Kämmen, joo, käytännössä. Nyt lähdetään painaa sinne ihan tommoista niin sanotusti pommiantsaa. Jaha, nyt menee selkä tai joku muu vähintään. Tulee muuten hyvä. Se on lähellä kori. Siinä näitte. Se oli ihan tämmöisessä pystyantsassa. Silti se jaksaa sieltä nostaa, suoristaa ja sitten se tipahtaa alas. Et siinä on kikkakiekkona siis ihan täydellinen. Ja just se, että ihan sama tuuleeko tai mitä vaan, vaikka olisi millainen hurrikaan, niin kyllä se se ei siitä tuulesta välitä. Joko nyt
Maistasin kyllä jo pöydikarkin. Eihän tääkään käytännössä sit ole kun laittaa vaan. Jäi se tähän 5 metriin. Kyllä nyt pitäisi olla niinku 100 varma pöydikarkki tämä. Ja mutantilla niin mä oon vielä enemmän ylpeä itsestäni. Kyllä. Totta kai. Nyt vaan kun muistasin taas, että mihin taskuun ne meni laittaa tuolla. Siellä on myös autoavaimet, ei syödä niitä. Huhhuh, joo. Kyllä mutantti on semmonen, että nyt on muuten vaikea valinta. Otan se musta vai? Otan ehkä tän mustan nyt toinen on tämmönen tohveeni. Voi olla, että se on kivan kuulla, kun siellä oikein mutusta on täyttänyt. Mut joo, siis tommosena utilitykiekkona ihan täydellinen mutantti. Ja sanoisin, että jokaisen päkistä yksi löytyy tämmönen kikkakiekko. Ja mä oon ite huomannut sen, että se on kiva, kun se on niinku midari. Koska yleensä ne matkat, mitä sä heität, semmosia kikkaheittoa, ne ei vaadi mitään niinku pituusmatkan driveria. Tai sä voit tehdä sen saman sitten sun leveä rimmisellä. Koska yleensä sä joudut paikaltaan heittää just jonkun, niin mä oon pitänyt kyllä midari utilitykiekkona täydellinen. Nyt laitetaan mutantti sinne ja lähdetään seuraavalle väylälle. Toivottavasti on hirveästi pöydää, kun loppuu karkit. Mutta kuten hyvin tiedetään, niin ei makiaa mahan täydeltä. Mutta makiaa kangaskassin täydeltä saa olla. Tähän mennessä timanttisia kiekkoja. Mikä seuraava on? Tää väylä piti katsoa 75 metriä. Ja nyt vaikuttaa taas joltain leveri. Enää osuu nyt niin ristiin nää. No sehän tekee tästä vielä viihdyttävämpää. No niin. Tehän tän jo näitte. Minä en tätä vielä nähnyt. Eli Prodigin D-Model US Duraflex-muovia. Eikö tää on nyt sitten, tää on US. Tämähän on niin sanotusti alivakaa. Joo, 13, 6, -3 ja 1 lentonumerot tässä. Mä muuten en tainnut teille huikata, mitä tossa oli tossa. Tässä 3504 oli tässä mutantissa. Joo, tää väylää. Ei mitään järkeä. Mut toisaalta pitäis päästä ainakin kupille. Ja on tää kivempi, että tää on ihan överivakaa. Katsotaan kuin käy. Pitäisikö melkein heittää paikaltaan? Ei kyllä mä otan sen ujon vauhdin, niin saa vähän rytmiä vereen. Hitto kun en yhtään tiedä. Tää on muuten mielenkiintoista päästä heittää tätä ja sit sitä dominaattoria, koska ne on aika lähellä toisiaan. Niin kuin ainakin lentonumeroiden perusteella. Mut nyt koetaan laittaa tää tonne kuppiin. Tai kupin lähellä ainakin. Siitä kun rapsahti vähän. Pienestä oli kiinni. Ei ehkä ihan välttämättä mulle semmonen niin sanotusti tämmöiseen väylään sopiva kiekko, mutta heitänpä kiusallisen dominaattorin täältä ja ehkä mä löydän sen. Se oli tuo, kyllä. Joo, tää on 13, 5, -1 ja 2. Okei, tää ei pitäisi olla, siis ei pitäisi olla niin alivakaa. Se oli se, mitä etsin tässä. Kohta me nähdään. Samaan puskaa. Ei kyllä ne lentää täsmälleen samalla tavalla. Voiko todellakin olla niin, että saa syödä heti toisen karkin, eli 2 karkkia ja 2 väylää. Se olisi aika hyvä, vaikka se onkin viimeinen pöydikarkki tällä kiesillä. Mutta joo, nyt on muuten kiva putti, jos on ei mitään järkeä, eli tää on varmasti kupissa. Tarvitse kauheasti kysellä. Laittaa vaan noin. Oho, ei mennyt. Eli ei makiaa maan täydeltä. Mennään seuraavalle väylälle. Mä olisin toivonut, että toi kiekko olisi tullut tuohon seuraavaan väylään. Se olisi ollut täydellinen siihen. Mut ei tullut. Katsotaan mikä siihen sitten tulee. Joo, taisi tasan sapainen tää väylä. Siellä näkyy kori. Te ootte nyt vähän tosta tiistä sivusta. Tää on niin hieno laajakulmalinssi. Tää on myös semmonen, kun mä oon yrittänyt tuolla internetissä aina välillä kertoa, kun joku huutelee, että nyt ne puttaa väärästä kohdasta sille kiekko sen jalan takana. Tai siis kiekko jalan takana. Jalka kiekon takana. Niin sitten kun on tämä laajakulmalinssi, niin tää vääristää hiukan sitä kulmaa. Niin nyt ette näe, mutta on semmonen suurin piirtein suora. Ja sit vaan kiekko feidaa lopussa. Pitäisi olla korissa, mutta mikä kiekko sinne lähtee, niin se on aivan eri asia. Ei tää ole mahdollista. Putteri.
Mut mikä putteri? Mikä? Ai. Legendaarinen. Fättärit. Terkkoja sinne Tampereen hahmoille. Fättäriklassik. Mikähän tää on? Apysport. Aina pitää yrittää. Nyt en kyllä osaa sanoa. Pitääkö meidän taas mennä internettiin? Luultavasti. Yritin mennä internettiin ja pääsinkin sinne, mutta en löytänyt kyllä tietoa, mikä kiekko tää on. Mutta tässä on sellainen hauska, että te saatatte jopa tietää, koska te olette nähneet sen videon tuohon alkuun, niin kohtaan sitä sitten te osaatte kommentoida, että olipa hienosti heitetty tämä kiekko, koska hienosti mä tuun tätä heittää. Piiri tässä on. En lähde veikkaamaan, mutta heittämään lähden, kattokaa tätä. Ja putterini on ihan pieni haiseri. Se on vakaa. Mikä se voi olla? Tää on siis parasta kontsaa siinä. Tosiaan, te tiedätte mikä kiekko. Mulla ei mitään ajoa mikä kiekko. Se oli vakaa. Voisiko se olla joku... En tiedä. Mutta vakaa se oli. Mutta mä pääsin tossa kehumasta, että tähänhän sopisi täydellisesti. Olisi sopinut täydellisesti toi D-Model US. Tän mä saan mukille tässä. Uskokaa tää älkää ja katsokaa. Siinä on teille todiste sen jälkeen. No enkä saa. Miten mä heitän senkin tuolla? Vaikea laji. Sen verran piti sanoa Topdiskistä, että heiltä tosiaan löytyy niin käytettyjä kiekkoja kuin myöskin uusia kiekkoja. Niin sieltä kannattaa mennä metsästelemään ja voi löytää käytettynä vaikka millaista herkkuu. Ja mun on kyllä pakko sanoa, että mä oon niin hippi, niin kuin hyvin tiedätte. Tuolla kukkiakin just fiilistelin ja muuta. Niin musta on hienoa tommonen niinku käytettyjen kiekkojen, tai niitä niinku tavallaan tämmönen kirpparimeininki vähän, että niitä laitetaan sitten eteenpäin, kun niille ei tehdä enää mitään. Koska tää meidän laji on vähän siitä ikävää, että meidän niin sanotusti pääväline on tehty muovista. Kun se muovi ei ole kauhean sellainen positiivinen pitkässä juoksussa, niin hyvä, että niitä kierrätetään. Iso peukku silleen. Menkää hakee omat kiekkonne www.topdisk.fi ja kattokaa sen kepi kenkääni. Voi, ei muuta kauhean eroa. Tossa on toi mysteeriputteri ja tuolla tiistainen raippa. Eli ihan sama mitä heittää. Nyt mietitään mistä mä heitän ton putterin. Hirvittävän hankala kuvata tämmöisessä. Kun heittää näin huono paikka, jätin teidät tuossa sen puun siihen keskelle. Kämmenellä joudun painaa tuolta. Ei hitto, kun siinäkin on. Vai vedänkö tosta semmosen kunnon ninja-heiton tänne? Pikku antsa oli sen verran vakaa, että pitäis kyllä kestää se antsa. Tosta noin. Vanha kunnon nousappi. Väärin. Ystäväni Greg Parsby ylpeä tästä heitosta. No ei siitä nyt ihan ylpeä voi olla, mutta meni se sinne läpi ainakin. Nythän tää on jo niin harjoiteltu, tää puttaaminen ja varsinkin tämmöisellä putterilla, mistä ei tee mitään muuraasti kävelee päälle. Se on sitä, kun on kusipää. Ei jukolauta. Ei tuu mitään. Onneksi. Tää ei oo niin kauhean kisailu. On tää tietysti aina. Eikö frisbeegolf kuuluu olla semmoista totista? Musta on hienoa, että sitä ei enää käydä vaan pellailemassa, vaan koko ajan semmoista hirveän väkisin vääntöä. Mun on kyllä pakko sanoa, että jotenkin nyt taas tykästyin siis pitkästä aikaa tähän. Että mulla on vaan täällä kangaskassi, ihan random kiekkoja. Ja kevätilta. Ei tuule. Muutama lenkkeilijä on näkynyt, mutta nekään ei häiritte mun pelaamista. Niin ihan täydellistä. Käykää niin sanotusti kasuaalikiesseillä. Nyt kun olisi vielä yksi semmonen ai taas tällaista, mutta ei oo onneksi on se tää karkkia. Seuraavalla väellä sitten tutkitaan, että onko meillä enää yhtään uutta kiekkoa vai täytyykö pelataan noilla, mitä on heitetty. Miksi tarvii juosta koko ajan? En mä kyllä juoksi. Nyt mä kurkkaan tänne oikein. Ei kyllä yksi kiekko meillä on vielä tää semmonen, mitä me ei ole heitetty. Te tiedätte mikä se, mä en tiedä.
Kohta mäkin tiedän. Aiku on kauniin näköinen kiekko. Oho. Obsidian Disksin. Mikä? Rift. Tää on kans nopea. 11.5 miinus 3 ja 1. Miten musta tuntuu? Mulla on pieni epäilys, että tää on nyt jonkunnäköistä pientä kettuilua sieltä Top Diskin porukoilta, koska hirveästi näitä niin sanotusti leverimmisiä, kun he tietää hyvin, että mä en osaa heittää leverimmisiä, niin tää on varmaan se, että opettele, äläkä vingu, niin sanotusti. Obsidian Disksia. Ei ole ihan hirveästi, en ole Obsidiania heittänyt jonkun verran, kyllä taas siis kotimainen. Made in Finland lukee tää pohjassakin. Niin jonkun verran on Obsidiania heittänyt, mutta en ihan hirveästi. 11.5 miinus 3 ja 1. Oh no. Ja ylämäki 74 metriä. Pitääkö koittaa kämmen moukkuu vai pikku antsaa? Ehkä me koetaan pikku antsaa. Vähän se korikin teille näkyy. Tää on kyllä ollut ihan kätevä. Mulla on nyt tosiaan eri optiikka, niin kuin tuossa kerran sanoin. Nyt tuossa Cadoonissa kiinni, ja tää on tommonen tosi laaja. Käykää kommentoimassa, onko tää ollut ihan sellainen niin kuin katseltavan näköistä kuvaa, koska tää on taas vähän tämmöistä testailua. Se edellinen linssi, mitä mä oon käyttänyt, se ei ihan ole noin laaja, mutta sillä pääsee taas sit zoomaan pidemmälle, kun ei vittis vaihtaa sitä optiikkaa. Mutta tää on kiva sillä lailla, että kun nämä tiit on aina vähän, tai tiit ja korit niin mystisissä paikoissa, niin täällä saa tämmöisen hirveän laajan kuvan. Oh yes. Sinnehän me lähdetään ja kunnon antsaa. Okei, rifti on rifti. Kato, sit tuli rolleri. Jännä. Mä niin kuin odotin, että se kääntää sen ihan täysin . Se menikin rolleriksi. Heitetään sinne heitän adaksin sinne. Ai, kun se suoristaa kyllä nätisti sieltä. Jäi vähän puttiin, että joo, jotenkin vähän toi adaksi nyt on semmonen, että se on ollut itselle ehkä tällä hetkellä kyllä se lemppari. Mikä saattaa mennä päkiin, mutta nyt mennään vähän riftiputtaa ja sitten pelataan, onko tässä 3 väylää vielä? Ehkä pelataan se näillä, mitä täältä löytyy ja päästään vähän testailemaan vielä lisää. Jatketaan puttaamaan. Eihän se ole kuin laittaa. Hirveästi ei matkaa, ei vaan riittänyt lapa. Joo, mä haluan tätä kyllä, tää on mielenkiintoinen. Mä veikkaan, että tää on kuitenkin nyt ylämäkeä. Olihan siinä antsaa. Mutta onkohan tää semmonen, että tämän saa niin tämmöisellä rupukädelläkin painettua niin pitkään, suoraan. Ja ehkä jopa kippaa yli. Sen me vielä kokeillaan, mutta nyt me kokeillaan laittaa tää pönttöön. Highlight-putti. Ihane. Mutta jos mä tossa nyt heitin sen vähän antsaa, tästä on 40 metriä tonne ylämäkeen, niin se sieltä tuli tollain, mutta niinku se lähti kevyesti kippaa yli. Veikkaan, mä saan ton heitettyä. Seuraava väylä on kyllä täydellinen siihen, jos toi onnistuu. Lähdetään kattoo. Mä en tiedä, onko musta tullut joku tai pitäisiköhän mun mennä töihin niin kuin lentokoneeseen. This is your captain speaking. Elikkästä, mitä meidän mysteeriboksi, kangaskassi tällä kertaa sit sisälsi, niin siellä oli tosiaan Addax, Rifti, mulle mysteeri, te tiedätte mikä. D-Model US, legendaarinen Innova Champion Dominaattori ja Mutantti. Ai, kivoja kiekkoja. Muuta kuin menkää ostaa omanne Top Diskiltä. Nyt mä lähden tähän heittää. Kyllä ehdottomasti tää Rifti, kun tää mietityttää mua. Tää on 120 metrinen par 3, mikä on ylämäki. Täällä ei jotenkaan nyt nää väylät ei mene jonkun mun logiikan mukaan. Tosiaan neppeä ja sit yhtäkkiä hirveä kiskasu. Pitäis painaa par 3. Mut me laitetaan Rifti sinne mukille. Alright. Nyt mä ymmärrän, miksi se teki ton edellisellä väylällä. Heitin se antsaa. Se on siis ihan flipperi. Mitä ihmettä? Se on lähtenyt rolleriksi. Nyt mä heitän sen uudestaan, koska painan sen ihan tonne vasemmalle. Se kippaa tohon ja menee suoraan korille. Oh yes, kikkakiekko. En osunut väylää. Yksi ilmanen uusinta. Ei se vaan
osu tässä. Katsokaa, ihan tuli esiin. On sekin mielenkiintoinen lötä. Sitä täytyisi päästä avoimelle heittää. Ehkä meille semmoinen mahdollisuus tulee. Nyt me painetaan sinne vielä dominaattori. Nyt saa laittaa sitä antsaa. Ai kun nätisti. Vielä olisi saanut enemmän pistää. Kyllä siinä on vakautta. Legendaarinen champion dominaattori. Se olisi ehkä mun Pokemon nimi. Hoho. Mennään kattoo mistä löytyy rifti. Siitä me pelataan. Ei se nyt niin huonosti tullut, vaikka olisi luullut. Ja nyt me ollaan semmoisessa paikassa, että otetaan mutanttikäyttö tuohon sähköjohtoon ja vitsi lyödä. Nyt saa painaa antsaa tohon jyrkästi ja sit se vaan tärähtää tonne koriin. Tommonen kuuluu. Ei niinkään. Oi voi. Sitä olisi saanut painaa ihan pirusti enemmän. Nyt mä heitän vielä ton addaksin, koska mä oon tykästynyt tähän. Tää on pöntössä. Joo, ja siitä. Feidi, mene. Ihan siitä kori edestä. On kiva kiekko, on todella kiva kiekko. Joo, sit lähdetään mun mielestä Satakunnan yhdelle visuaalisesti hienoimmista väylistä. Se on semmonen, että ei löydy. Tääkin on täällä keskellä ei mitään tätä. Mä en tiedä mikä täällä on käyttöaste. Ei varmaan ihan jäätö. Kyllä mä tässä pari pelaajaa nyt näin. Mutta taas ei jaksa mennä pelaa. Tää on tylsä ysiväylä. Musta tää on tosi kiva. Ja varsinkin tämmöiseen kasuaalikiassa. Ja toi seuraava väylä, niin vautsi vaan. Mennään kattoo. Täälläkin kyllä pakko heittää isot peukut sille, että täällä on myös mahdollisuus tähän. Jos on vähän magaraa mukana, niin ei muuta kuin kotaan rillailemaan siihen ja sieltä näkyy Satakunnan jylhiä maisemia. Meillä ei täällä ihan hirveästi ole tämmöstä, että pääsee näin korkealle, niin ihan kiva. Nämä kaikki on plussaa tämmönen. Vois olla joka radalla rillausmahdollisuus, mutta kattokaa tätä. Ta-ta-da-da. Mihin se kamera osoittaa? Jonnekin ihan muualle. Mennään lähemmäs näette. Siinä on semmonen niinku aivan jäätävä pudotus alaspäin. Ja kori löytyy tuolta hienosti tommosen kiven päältä. Mitähän täällä oli mittaa? Tässä ei vissiin ollut enää väyläopastetta. On revitty pois. Veikkaisin semmoista satkun pintaa ehkä. Ihan älyttömän nätti väylä. Ja koska meidän Satakunnassa hyvin harvoin näkee ollaan kaiken yläpuolella. Nyt ollaan. Ja tää on semmonen, että tähän täytyy joka kerta tyhjentää päki, koska tää on niin hienoa. Nyt mulla on kangaskassi. Tyhjennän sen tähän. Katsotaan, usutaanko tän pönttöön. Kävi tarkastaa, niin 105 metriä. Eli aika hollilla olin. Lähdetäänkö nopeimmasta liikenteeseen, eli painetaan sinne dominaattori. Mä väitän, että tässä ei tarvi oikeasti. Ei tarvi vauhtia, kun liidätellään vaan. Kyllä tuolla, kuulkaas, nyt menee jo. Tälleen fripakyylä. Menee tämmönen 3-4 hengen porukka tuolla. Kyllä tää käy jengiin. Mahtavaa. Vähän siinä on. Se on kyllä vakaa. Olisi saanut laittaa antsaa. On se siellä niin sanotusti putilla, mutta ei nyt ihan sinne päin. Mites D-Model US? Tämä on kyllä jännää. Niin vähän tulee tämmöisiä alamäkiheittoja. Tähän olisi niinku, jos jossain haluaisi heittää holarin, niin tämmöisellä väellä olisi niin makeeta. Ei, se lähti aivan perseelle. Se löytyy jostain seuraavalta väylältä. Hienoa. Noniin, sitten. Mitä tekee rifti? Heitin hyssässä. Se käänti silti. Se semikatrollariksi. Oi voi, sitä on vaikea heittää. Heitettäisikö sitten mutantti? Nyt saa laittaa ansaa. Täytyy ottaa vauhtia. Ei, vaikka veti piruetin, niin ei riittänyt. Aivan kauheita heittoja. Kauhea luotto on nyt sitten addaksiin, koska tästä on tullut jo nyt mulle niin tärkeä rakas kiekko. Saataisiko me yksi nyt sinne korille? Käännä. Ei. Kyllä sekin vaan on vakaa. Ei auta. Onko niin, että minulle mysteerinä oleva putteri on nyt se, mikä ratkaisee tämän? On niin surkeita heittoja. Eikö kiva katsella?
on sekin kyllä vakaa putteri. Miten se tommosen tekee? No se on siellä pinhai. Oho. Mut joo, siis älyttömän hieno väylä. Ja tää on semmonen, että tähän täytyisi tulla 1 000 000 kiekon kanssa. Vaan paiskoa tonne ja fiilistellä, miten ne kiekot liitää tonne alamäkeen. Hiki tulee. Lähdetään nyt kerää kiekot ja sit heitetään viimeinen väylä. Se on tasaisella. Ja niin nyt päästään näkemään oikeesti, miten noi kiekot käyttäytyy. Mä lähden eka kerään ne. Hei hei. Ukemilla tosta ala. Näin, siinä pääsitte nyt näkemään vähän, miten ne kaikki sitten lentää. Dominaattori heitin vähän huonosti, mutta muista ehkä sai vähän selkoa, mutta joo, mielenkiintoisia. Todella mielenkiintoisia kiekkoja sieltä tuli. Ja mä aistin tässä, että tässä oli myös tosiaan Topdiski-jengille ihan pientä rehellistä vittuilua ja sellaista, että näin saadaan teille viihdettä, kun on niin tavallaan erilaisia kiekkoja, semmosia, mitä mä en ainakaan osaa heittää. Mutta mä jään tänne nyt keräilemään näitä lötiä, heijaa. Menkää te Topdiskille ihmettelee, millaisia kiekkoja sieltä teille voisi löytyä. Tosiaan on käytettyä ja uutta ja onhan siellä päkejä ja vaikka ja mitä. Niin menkää sinne soppailee. Laittakaa tää kanava tilaukseen, tykätkää tästä videosta ja käykää kommentoimassa vielä, että mikä teidän mielestä voisi näistä sopii teille parhaiten. Katsotaan ehkä, jos arvottaisiin yksi näistä kiekoista jollekin onnekkaalle. Plus, muistatkaa tämä MHD-klippisi. Nähdään, moi! Tuli tänne autoon ja bongasi, että täällä täällä laatikossa oli vielä tämmönen. Oh dear, mikäs tämä on? Voi peura, sanos peura ajovaloissa. No. Oho. Setti. Samuel Hännisen. Pitäisikö seuraavaksi tehdä tästä video? Voi olla. Käydään sitä heittää seuraavaksi.